DJ Mikki 2, eli DJ Mike 2, vähän eksoottisemmin äännettynä. Tervetuloa uutuus Mikki-markkinoille, ainakin meille Mikki-avuttomille. Koska viimein saatiin Mikki, joka on hyvin yksinkertainen käyttää, toimii monipuolisesti eri laitteissa, niin kuin Action 4, Pocket 3, jopa kännykässä, ja ilman mitään ihmeellisyyksiä. Kytkee vaan päälle, kun on kerran yhdistetty, ja toimii aina automaattisesti. Tai no, me ollaan nyt ihan rehellisiä. No niin, sit lähdetään taas kokeilemaan uutta ennätystä. Paitsi, että Mikki ei taas yhdistetty tähän nelossa. Siis lähestulkoon aina. Lähestulkoon kaikissa laitteissa. Kuitenkin paljon paljon helpommin kuin aikaisemmin. Ei tarvitse piuhoja. Ainoa huono puoli, mikä siinä on ollut, on ollut äänen laatu. Ja sekin on nyt parannettu uuden firmiksen myötä. Joten kuunnellaan vähän miltä kuulostaa ennen ja jälkeen ja katsotaan miten firmis päivitetään. Tervetuloa mukaan. Eli ensin aloitetaan DJ:n lataussivulta Mikki 2. Eli tässä löytyy vastaanottimille ja lähettimille. Jos mietit kumpi on kumpi, lähetin on se varsinainen mikkiosa ja se toinen on sitten se vastaanottimi. Eli jos sulla on molemmat, niin lataat kummatkin. Ja ainoa ero päivittäessä on se, että vastaanottimessa, eli ei mikkiosassa, vaan siinä vastaanottimessa, pitää olla virta pois, kun se kytketään koneeseen, talletetaan sinne muistiin toi firmiksen päivitystiedosto. Mitä tulee siihen mikkiosaan, eli lähettimeen, niin sillä ei ole väliä. Se voi olla päällä tai se voi olla pois päältä. Sen jälkeen kun tiedosto on ladattu, niin kytketään koneeseen. Noin. Jolloin meillä tulee tämä kyseinen kansio näkyviin. Tarkkaa tässä on se, että ei laiteta sitä tiedostoa tänne, missä on näitä audiotiedostoja, tallennuksia. Vaan laitetaan se tänne juuri kansioon. Paketetaan ulos tuolta ja kopioidaan se tänne näin. Näin. Sen jälkeen suljetaan kansiot. Poistetaan mikki järjestelmästä ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin USB:t. Klikkaamalla täältä näin ja laitteiston poistaminen on turvallista. Sitten ei muuta kuin mikki irti koneesta ja virta päälle. Sen jälkeen välkkyy punainen ja vihreä valo aikansa, kun se lakkaa, palaa sininen valo, Bluetooth-valo, niin sen jälkeen päivitys on tehty. Ja prosessihan toimii ihan samalla tavalla sen vastaanottimen kanssa, paitsi että se ei saa olla päällä silloin, kun se yhdistetään tietokoneeseen. Jostain syystä. En tiedä miksi. Don't know, don't care. Mutta toivottavasti ääni parani. Mun mielestä parani. Vai mitä sanotte? Tää on nyt päivityksen jälkeen. Tää on, mutta ette ole kuullut ennen päivitystä. Tää on pätkä semmoista videoa. Koittakaa kestää. Nukunko vielä ensin autossa? En. Se on joko teltta tai koti. Kaipaan tila. Meillä on 4 hengen teltta, niin siinä kyllä sitä tilaa on. Niin kukka aloitti jo tuossa, jos mä ihan pahasti väärin muista, 4 aikaa herättelemisensä. Jatko sitä niin kauan kuin tottu valosaa ja sitten vähän rauhoittui ja sitten mäkin nukuin taas. Ei ne nyt ihan hirveä täältä pitänyt. Sellaisena pienellä mausteena tuossa viimeisessä. No pitin. Okei, eli se on nyt sitten vanhalla firmiksellä ja tää on uudella. Mun mielestä tää kyllä parani ja teki tästä mikistä aika lailla täydellisen. Pienuuden, kätevyyden ja toimivuuden lisäksi. Äänikin on hyvä. Olen tyytyväinen. Kiitos DJI, DJI. Tämä video oli tässä. Tykkä jos tykkäsit, tilaa kanavassa ollut tähän lisää. Nähdään seuraavassa. Se on moi.